rakennan minä majani. Tule tyttö nuori, jakamaan se mun kanssani. Ellen minä sinua saa, niin lähden täältä kauas pois. Muille maille vierahille, etten sua nähdä vois. Nyt tuli se kuoro-osuus. Suomalaiset taitaa olla aika ujoja. No joo, sitten voisi ihan muutaman sanan siitä, että miksi tämä järjestettiin. Tarkoitus oli tuoda tähän pimeiseen lokakuun iltaan pikkasen valoa ja iloa. Ja tosiaan tällä ei ollut mitään sen kummempia tarkoitusperiä muuta kuin saada porukka tänne paikalle ja vähän valoilemaan ja kenties sitten jos on hyvät treffit, niin jatkamaan sitten vähän muuallekin. Okei, kokeillaan semmoista perusjuttua, eli